Se on Stammi Moro, tää on Stammi Suplei. Eli suomalaiset kommentaroi suomalaisille. Perin on vanha tuttu Battlefield Bad Company 2 ja tässä on tällä kertaa RUS-pelimuoto. Hyökkäinä mennään ja mappina on Atacama Desert. Eli vähän tuoreempaa mappia. Ei ollut siinä julkaisussa kyllä lähimainkaan tää saatavilla. Tää tuli myöhemmin Deepmappäkin. En oo hirveästi tätä pelannut, et ihan oikeastaan kymmenisen kertaa ehkä. Sitä peli alkuun niin otin vamman mobiilin. Eli ehdottomasti pelin seksikkäimmän ajoneuvoja lähin ajelle tonne, jätin yhden jätkän tonne vasen taakse ja sitten tuli yksi kiva roadkilli tossa. Auton tutkasta näin, että oli vihollinen edessä, mutta en yhtään nähnyt. Vuuki oli siihen puskas ja heitti nouskopen hedon. Ei se oikein maha mitään kyllä. Sen verran kuvat skillit oli kaverilla, että Tässä nähdään lisää huimaa vammamobiili actioni, eli tai itse asiassa voin spoilata vähän, että vammamobiili on tässä avain voittanut oikeastaan meidän pelissä. No, tämän läpijuoksu antaa vähän olla. Sillä pääsee ihan kätevästi liikkumaan, kun Lataa, noin! Ei sentään. Eli tässä heti oikeastaan voisin kommentoida omaa peliäni, eli aloitin lataamaan aseen ja sit huomasin, että mua ammuttiin sieltä takaa, mut sit en se oli melkein se latausanomaatio mennyt, mutta sit katkasin se heittämään aate siihen ja se oli nopea päätös, se ei sit ihan onnistunut. Ois pitänyt antaa ladata vaan loppuun eikä heittää sitä naattia siihen, mutta sitähän ei voi tietää, kuinka nopeasti vihollinen tulee sieltä. Kannattaa aina miettiä tai yrittää siinä millisekunnissa miettiä, mitä kannattaa tehdä. Että jos sulla on aseessa panoksi, niin sä et kyllä voi paljon tehdä, että vaikka paine on kova, että vihollinen on tulossa, että mitä teet. Et katkaistako se animaatio vai ei. Pelissä niin pelaan Engineerillä ja aseeksi valitsin Thompsonin ihan fiilistelysyistä. Ei oo varmaankaan pelin paras, se ei myös varmaan huono, mutta ihan hauska talon pelailla. Tässä huomattiin kuulokkeiden hyöty siinä mielessä, mä tosiaan pelaan Turtle Beatsillä, joilla mä tätäkin nyt nauhoitan, niin kuulin, että vastusta tuli takaa, tai ihan stereokuulokkeilla pystyy kuulemaan vastustajan suunnat, jos on laadukkaat stereokuulokkeet. Niin käännyin ja yritin pelastaa tilanteen, mutta ei onnistu. Tästä tulee kuva peili. Siitä naattiin suoraan oman sniperin olkapää ja sitten yritin ihan paniikissa juosta poistua ja pääsin uloskin, mutta en tiedä miten kuolin. Naatilla oli kantamaa kerrankin, kun ei pitänyt olla. Tää peli niin aika tämmönen läpivaksu oikeastaan, et ei mihinkään baseen pysähdytä mitenkään kovin pitkäksi aikaa eikä mitenkään paras peli, mutta tässä kyllä ihan muutamia hauskoja kohtia on, minkä takia tämän valitsin. Muun muassa siinä tuli ihan kiva headshot Thompsonilla, aika lailla äärikantamalta sanoisin, että olin ihan iloinen siitä osumasta siinä pelissä. Tässä oma sniperi heitti hyvin motion mainin tonne ja ilman sitä en olisi mitenkään huomannut vihollista, mutta sitten kun se näkyy siinä motion mainissa, niin pystyy jäämään ihan siihen tähtäin kohdalle odottamaan, koska hänen päästä näkyisi sieltä. Ja oli helppo tappoa.
tää on tätä ryhmän välistä yhteistyötä, että kaikilla huokille ei tietenkään kaikki leluja käytössä, niin tukekaa toisianne. Tää on rakkauden peli tää Bäfä ja... Mikä tarkoittaa monta muutakin asiaa kuin sitä, mitä tapahtuu siellä privatchatissa, kun niitä lemminloruja kertoillaan, mutta... Stomat oli tehnyt sen nelosen ilmeisesti ihan kivan kolon tähän. Ajattelen, että tässä olisi hyvä paikka kytätä tuota reittiä, mutta sitten... En tiedä, mistä mä olettiin ampumaan. Joutuisin sitten suojautumaan ja se meni vähän pieleen se suunnitelma. Meidän squadi taitaa itse asiassa sytyttää kaikki kreitit tässä pelissä. Tai ei ehkä ihan kaikki, mutta joka basessa ainakin vähintään yhden kreitin. Mutta silleen meni kuitenkin meidän squadi aika hyvin. Tästä jos nyt kuitenkin pitäisi jotain ihan järkevää sanoa, niin tästä taktiikasta ja russitaktiikasta en nyt mitään ihmeempää olla selittämään, eikä tää gameplay semmoisen sopeiskaan, mutta tässä koko ajan meen tässä spawnaan squadiin, meen squadin mukana, mut hyvin harvoin kuitenkaan sille liikun aivan jonkun toisen kanssa. Että en suosittele mitään suklaajunassa etenemään siellä. Sitten jos tulee vastustaja vastaan, niin se saattaa saada teidät molemmat esimerkiksi, jos sä meet kaverin kanssa. Et ennemminkin sellainen taktiikka on hyvä, että levittäytyy, vaikka sen 4 hengen bossen kanssa, niin levittäytyy ympäristö vastustajan baseen, niin silloin on hyvin pieni mahdollisuus, että saadaan kaikki tapettu kerralla. Päästä aina spawnaamaan uudestaan sinne vastustajan baseen ja se on se voiton avain yleensä tässä russissa hyökkäyspuolella. Et itsekin kun puolustajana on, niin ne on vaikeimpia pellejä puolustajalle, että koko ajan sitä vastustajaa tulee iholle, koko ajan se spawnaa jonnekin. Ja vaikka sä yrität taloja puhdistaa, niin sä et millään löydä kaikki kämppiöitä, sun muita kiertäjiä sieltä, ja sellaista peli on erittäin vaikea voittaa. Siihenkin on tietysti ratkaisut motion mind spammi esimerkiksi. Savustetaan ne jätkät ulos sieltä paseesta, missä niistä on kapiilossa. Tai sitten joku vahva siilipuolustus, että saadaan. Et sitten mitä hyötyä, että ne pääsee sitten paseen kuin että niin kuin muun puolustuksen. Pari kertaa sain tapot tosta Antier kanssa vatsista tuolla RPGllä sit se on muutenkin, jos teillä on RPG, niin ampukaa noi stationarit pois, että se hyödyttää huomattavasti teidän lentäjiä, kun ei ole sitä vatsia häiritsemässä. Mä en tiedä, haluaisitteko te kuulla tästä gameplaystä ihan jotain yleistä juttua. Voisin hieman puhua tästä materiaalin saannin vaikeudesta. Se on... Itse on nyt innostunut Dragon Age 2 aika paljon. Tulee Bäfää pelattua vaan silleen hyvin pienissä erissä. Vaikea päästä tai saada mitään älyttömän hyviä pelejä käpättyä. Tää oli ihan jees, tämmönen nopea peli. Siellä liikkuu, siellä on helvetistä vihollisia, mutta en saa yhtäkään tapetta, enkä tiedä saaks edes hitmarkkeria, mutta aina se on hauska vaan vähän räiskiä sinne sun tänne. Näyttää coolilta, sehän on tärkeintä tässä pelissä. Tässä mulla käy hyvä tuuri, mä pääsen ihan, en mitään yritä tai mitään, mutta pääsen tänne niitä spawniin, ne spawnaa tonne. Ja sieltähän tulee tappoja muutamaa, mutta... Siit loppuu just lipa. Varmaan olisi pari kutia vielä vaatinut, mutta en vaan osu siihen. Tuhlasin liikaa.
liikaa kuten sinä, että olisi voinut ottaa vähän enemmän aikaa siihen tähtäykseen, enkä räiskyttää sitä pistolin lipasta sinne vaan menemään, mutta ei maha mitään. Tämä on ihan mukava loppu, kun se russimappi tää Atakama, tosi erilainen kuin muut, että tässä on nämä saarekkeet ikään kuin ja niihin pääsee aika vapaasti kiertämään takaisin muuta, että tilaa löytyy tavallaan enemmän kuin vaikka jostain Port Baldessista vastaavaa. Konkkamappinahan kaikki tän tuntee, mutta kyllä tässä russissakin ihan hyvin toimii. Tälleen tässä on pieni kehityksen kaari, kun sit viimeinen base on tätä tankkimähinä. Niin pari miinaa edessä. Näyttöhän perusjuttu kaikille innokkaille tankin kuljettajille. Jos teidän kunneri alkaa ampumaan siihen maahan teidän eteen, niin luultavasti se yrittää miinaa ampua. Että älkää siinä vaiheessa ainakaan kauhean vauhdilla eteenpäin paattako. Oma lähti sinne armaamaan ja itse näin, että tankki tulee tuolta takaa ja päätin sitten tehdä tämmösen ratkaisun, että lähtee täysiä pakoon, kun ajattelen, että jos mä alan siinä kääntämään sitä tankkiin, niin se saa mut kuitenkin niin kuin enemmän hittejä mun ammuttua, niin lähdin pakoon ja sit kävi hyvä tuuri, että löytyi sitä toinen tankki ja mä ajattelin, että tästähän otetaan niin kuin kaksi tankkia haltuun. Osoittautu saa mahtavaksi ratkaisuksi, että sain sit ton mun vainoajan just ja just tapettu, mikä ei olisi onnistunut, jos mä olisin sinne paikalle niin jäänyt. Et joskus se pakeneminenkin on ihan hyvä ratkaisu. Pitäkääpä se mielessä, vaikka harvoin tulee tietenkään tehtyä, kun innolla vaan haluu paattaa eteenpäin. Ei halu perääntyä taistelussa. Tästä tulee viimeinen kilkävi. Kattokaa, sieltä näkyy. Pervomedikki kattelee vatsin läpi. Oma squadi vähän siellä. Oli hoitanut viimeisen kreitin. Hyvä mitta. Vielä statsit näkyy, jos ei mitään ihmeellistä niissä oo, että... Mut pisteitä tuli ihan kiva määrä tämmöseen, ottaa huomioon kuinka nopea peli tää oli. Joo, se oli siinä. Kuitti.